Talousarja Vasilevalle 11.6. Toinen Vasilevalle 11.5 ja Vasileva johtaa 2-0. My name is Vasilevskiy, Sjobergsson, and Ukraine is beating Finland 3-0. Congratulations. Vasileva voittaa kolmannen erän 11-5 ja näin Ukraina lyö Suomen tässä avausottelussa 3-0. Huomenna jatketaan samaan aikaan, silloin Suomen kotiottelun vuoro huomenna siis 18.30. Suomi, Ukraina. Tervetuloa ja tiedoksi, että Ukrainan ykkösnainen Milenko matkustaa tänään kotimaahansa, joten Ukrainan joukkue heittelee huomiseksi jonkin verran. Kiitos tästä illasta ja turvallista kotimatkaa.